Hei kansalaiset, kesän ja talven ja kaikkien vuoden aikojen aikana on tosi kivaa touhuta kaikkea jännää ja villiä ja joskus ehkä jopa kuvatakin, mitä tapahtuu. Mutta entäs sitten tällainen kunnon FPS-näkökulma, first person-näkökulma videoille siitä, mitä tekee, eikö se olisi joskus aika kivaa? No se on joskus aika kivaa ja joskus vähän hankalaakin, jos esimerkiksi GoPro laittaa otsaan, niin onhan se nyt vähän möhkäleijä ja voihan se olla vähän sen näkyväkin. Entä jos haluaa kuvata seikkailujaan vähän sen vapaammin, vähemmän silmiin pistävästi? No esimerkiksi tässä on tämmöinen Bear Grylls valmistaja ja heidän Waterproof Video Eyewear. Eli käytännössä siis aurinkolasit, joissa on sisällä, joissa on sisäänrakennettu videokamera. Eikä muuten ole yhtään hassumpi vekotin tämä. Katsotaanpas, mitäs lukeeko täällä ohjeessa mitään ihmeempää. Ei oikeastaan luekaan, joten ei siitä sen enempää ohjeesta, mutta mennään itse laitteeseen. Laitteen mukana tulee tällainen kotelo, jonka sisällä on asioita. Aurinkolasit tietenkin ja kiva tila laseille. Ja tämmöinen pieni sivupussi. Minä voi pistää vaikkapa USB-kaapelin, kiinnityshihnan ja täällä on myös vaihtolinssit. Tällainen kiva pieni tasku, jonka voi pistää tarpeettomia laitteita. Ja onhan täällä tämä puhdistusliinakin tietysti vielä, mikä sinne menee myöskin, mutta nämä lasit, nämähän ovat tietenkin se kaikkein tärkein vekotin. Ja tämä kotelo on aika hyvä asia tämmöisten lasien säilyttämiseen ja kuljettamiseen, koska onhan nämä kohtuullisen arvokkaat, sen 150-160 euroa, eli vähän enemmän kuin tavalliset markettiaurinkolasit, mutta onhan näissä nyt vähän tekniikkaakin. Jos tätä nyt näytetään sitä tekniikkaa, niin no, jos näitä laseja nyt vähän ihmettelee tarkemmin, niin voi todeta, että nämä sangat on itse asiassa aika paksut. No, siellähän on akku ja elektroniikkaa. Tämä ladataan tavallisella USB-kaapelilla, mikro-USBilla, ja tuolta noin avautuu tämmöinen pieni latausreikä. Lasithan ovat vettä hylkivät, eivät täysin vedenpitävät. Valmistaja lupaa, että kyllä näillä pystyy pulahtamaan jonkin verran, kun vähän kastuu, vähän kaatuu, uiskentelee, putoaa, kaatuu surfilaudalta TMS, että eivät hajoa heti, mutta eivät ole mitkään sukelluslasit. Varsinainen toiminnallisuus löytyy täältä. Täällä on tämmöinen pieni nappi. Kun laitetaan lasit päähän, niin täältä kun painaa hetken ajan, se aloittaa videonauhoittamisen. Jos videon nauhoituksen aikana painaa kerran, se ottaa valokuvia, stillikuvan. Ja kun painaa pitkään pohjassa, se lopettaa nauhoittamisen. Eli hyvin yksinkertainen käyttää. Menee tälleen mukavasti kasaan, niin kuin aurinkolasit yleensäkin. Ja ovat ihan mukavat lasit, mutta mun kritiikkini tähän kohtaan tulee siitä, että otetaanpas täältä tämmöiset perinteiset aurinkolasit. Kun mä sujautan nämä tästä näin päähän, näyttää tällaiselta tyylikkäältä, eikö näytäkin. Ja nämä istuvat ihan mukavasti silmille, kun mennään. Mutta valuvat kanssa alas ja putoavat. Mutta juju on siinä, että okei, nämä on vähän isommat. Ja nämä mahtuvat tässä minun pärställäni lähemmäksi silmiä, ihan vasten silmiä. Joten mulla ei ole tässä mitään massiivisia aukkoja ympärillä ja sivussa on tällaiset vähän pidemmälle ulottuvat suojukset. Ei häikäise niin paljon. Nämä lasit, sen sijaan näissä on se ongelma, että kun minä laitan nämä päähän, niin tämä puristaa. Mulla on liian iso pää näille laseille, tälle mallille.
Nämä lasit hitaasti tulevat jonkun matkaa ulos, kunnes ne lepäävät tässä ihan nenän varrella pitkin. Ja minä näen teidät ja te näette minut. Tästä ihan normaali asennus, jos mä saisin työnnettyä ne ihan syvälle, täysin päätä vasten, niin silloin täällä ei ole mitään rakoja, mutta tässä mun päässäni nämä valuvat ulos niin, että on pidettävä päätä tälle hankalasti ylänojassa, jos haluaa, että kun aurinko nyt jos on jossain tuolla ylhäällä, niin se paistaa silmiin. Tämä on suunniteltu pienipäisille tai keskiverto normaalipäisille. Eli tällainen pienen pieni ongelma tässä käytössä. Minä en pysty käyttämään näitä kovinkaan miellyttävästi, koska ne eivät peitä näkökenttää ja valuvat alas ja tuntuvat sitten tässä inhottavasti, mutta näiden läsnäolon päässä huomaa, kun ne nojaavat tähän minun suurta kärsääni vasten ja eivät ole oikein sopivan aurinkolasimaisia minulle. Toisaalta tässä on se hauska puoli, että nämä pysyy päässä aika hyvin. Tämä pinnatus täällä, se ei ole kauhean liukasta. Tämä sisäpinta, tämäkään ei ole kauhean liukasta. Se on, en sano, että karheaa, mutta kuitenkin semmoista tarttuvaa. Ja täällä on ihan mukava tämmöinen puristus pään takapuolelle. Jos olisi semmoinen pienempi pää, niin tämä istuisi hirveän hyvin pään ympärille ja pysyisi varsin hyvin paikallaan. Jos nytkin sitä katsotte, niin ei lähde. Joten nämä ovat luultavasti aika hyvät aksonlasit. Ne pysyy tällaisella normaalipäisellä päässä varsin ongelmitta. Ja jos meinaa tulla ongelmia, niin on tämä lisuke, minkä molemmat päät voi ujuttaa tänne sankoihin sisälle. Se on varsin tiukkaa tavaraa, joten siinä menee hetki, kun sitä lähtee ujuttamaan oikein kunnolla perille asti. Tämä nyt vaan tämmöinen pieni esimerkki. Ja kun pistää sitten päähän näin ja menee jossain köysiradalla, kipelee puissa, käy purjeen lentämässä, TMS, niin lasit eivät lähde ihan helposti karkkuun, vaikka miten vetää vuoristoradassa ja pyörittää päätään, koska niissä on hyvä kiinnitys. Tämä on sitkeä paikalleen puristava systeemi ja pystyy kiristämään täältä niskasta haluamallaan tavalla. Nämä oikeasti pysyy ihan kunnolla päässä. Joten siinäkin mielessä hirveän hyvät aksonlasit. Ja aksonlasit, kun puhutaan videokamerasta, niin tuossa noin näkyy linssi. Ja jossain siellä on myös mikrofoni, kaipa se tuolla edessä on. Videokuva, näette kohta millaista tämä kuva. Sanotaan näin, että ei ihan GoProta, ei ihan maailman paraslaatuisinta, mutta parempaa kuin esimerkiksi jossain paskoissa Kiina-kameroissa, mitä minulla on. Ihan tuollaisen pikku linssiin nyt ihan älytöntä optiikkaa saada, mutta toimiva kuitenkin tästä tämä kuvaa. Ihan selkeää, kirkasta kuvaa. Pysäytyskuva nyt tietysti on joissakin tilanteissa tai yleensä aika suttune, epämääräinen. Paitsi sitten kun ottaa valokuvan, niin se on parempi. Mutta liikkuvasta kuvasta saa selvää. Ja se on erittäin hyvä. Ja se on myös ihan tämmöinen kiva asia, kun tämmöinen 150 euron action-lasit, niin IVR-lasit. Niin se on kiva, että kuvasta saa jotain selvää. Eli ei huippulaatua, ei mikään GoPro-kamera, mutta kuitenkin parempaa kuin keskimääräinen Kiina-paska. Ja sanotaan näin, että koska tämä nyt eivät ole minun päähäni yhteen sopivat, niin minä en pystyisi näitä itselleni hankkimaan. Mutta jos sulla on semmoinen
sanotaan tavallinen pää. Me isopäisemmät tiedämme kyllä, keitä me olemme, keitä meillä on, keillä meistä on iso pää. Mutta jos sulla on tavallinen pää, niin silloin nämä on aika hyvät. Ja etenkin jos sinulla on paljon tällaista action-kuvattavaa, mitä haluat kuvailla, niin ihan suositeltavaa, ihan toimivat lasit. En sano, että menkää ostamaan, mutta nämä toimivat. Eivät ole mitään surkeaa, jämämuovista tehtyä kiinapaskaa, vaan täysin asialliset laitteet, jotka tuntuisivat tekevän mitä lupaavat. Plus näissähän on sekin, että on nämä, löytyy näitä lisälinssejä. Eli siihen voi vaihtaa kirkkaat linssit, jos kulkee jossain pimeissä paikoissa. Niin siis se valovoimahan tässä on. No, näette tuosta kohta videolta muutaman esimerkin. Kirkkaassa päivänvalossa tai kirkkaassa päivällä kuva ihan hyvin. Kun tulee hämärä, niin huomaa kyllä, että nyt on hämärä. Sisätiloissa kuvattu baariolosuhteessa TMS, silloin on jo aika heikkolaatusta. Jos niin, ja kun nämä aurinkolasilinssit tässä, ne kyllä on aika tehokkaat. Nämä on erittäin hyvät aurinkolasena, jos tämä vaan istuu päähän hyvin. Niin jos tulee sitten johonkin vähän hämärämpää tai sisätilaa, vaikka kiipeilysalissa lähtee seinälle kiipeilemään, ja toteaa, että aurinkolasit on muuten nyt vähän huono juttu täällä, kun olisi kiva, että näkee minne käsiä ja rajoja pisteen, niin silloin voi vaihtaa nämä kirkkaat linssit. Ja ne toimii. Se on. Vaihdetaan linssit. Aika siisti juttu. Joten Bear Grylls. Waterproof video aivea. UV400 polarisoidut linssit. Ja niin, video, se mitä tämä kuvaa videokameralla, se on Full HD 1920x1080. 30 freimiä sekunnissa. H264 movia. MP4 tallentaa. 90 asteen kulma kuva. Kun tällä ajaa polkupyörällä, niin omia käsiään siinä ei näe, ellei katso alaspäin. Mutta aika hyvin, vaikka tämä valuukin nyt tänne mun nenässä alaspäin, niin aika hyvin se kuvaa näkökenttää. JPEG-valokuvia. Ja. Niin, 16 gigaa sisäistä muistia, ei käytä SD-muistikorttia, vaan nimenomaan sisäänrakennettua muistia. Ja akku kestää noin tunnin mittaiset videoinnit per lataus. Ja koska muisti on sisäänrakennettua ja akku on sisäinen, niin on ihan hyvä, että on mukana sitten toi USB-piuha ja virtapankki, jolla voi ladata tähän taas sitten lisää virtaa. Mitä katselin, niin kyllä tänne muistikortille mahtuu se useamman tunnin verran toimintakuvaa. Eli kun on tien päällä, niin ladataan sitten akku aina välillä täyteen ja sitten jatketaan action-kuvamista. Mutta semmoinen mekoten. Tietokone on hyvä olla mukana, jos haluaa siirtää aina välillä videot talteen ja sitten jatkaa kuvailuja. Koska joskushan se muistikorttitila täältä kuitenkin loppuu. Mutta semmoinen vehje, ihan ok laite. Mennään nyt vähän rullaamaan polkupyörällä ja katsotaan, minkälaista kuva se ottaa. Nähdään pyörän päällä.